23. joulukuuta 2034. Huomenna on meidän 5. joulu täällä Kalasatamassa. Se ensimmäinen ei ollut kovinkaan helppo, koska raidi oli silloin raskaana Seposta. Sen lisäksi oli kylmempää kuin mies muistiin. Hakasen ponu piti kuitenkin tunnelman mukavana ja meistä se tuntui kodilta. Täällä ei ollut ketään ajamassa meitä pois. 1. toukokuuta 2040. Raili on huonona. Mä pelkään, että se hyppykuppa, minkä mä sain siltä helvetin vuorolta, tarttu Railiin ja teki se sairaaksi. Musta tuntuu, että kakarat tietää, että se johtuu jotenkin musta. Ja mä näen, että ne vihaa mua. Tänä aamuna naapuri Harrilta lähti henki, kun se alkoi kinaa ton alakerran paskiainen kanssa. Tää koko paikka on menossa helvettiin. 13. lokakuuta 2046. Tänään on muurin 3. vuosipäivä. Se rakennettiin pitää meidät tällä Kalasatamassa. Osa siitä oli muuten aikanaan omistettu graffiteille, mutta enää kukaan ei jaksa maalata, koska noin vuosi sitten kaikki alkoi sairastelee. Viime aikoina ihmisiä on kuollut kuin kärpäsiä, eikä kukaan tee asialle yhtään mitään.